Tervetuloa, nyt tulee Hard Country 2. Tervetuloa. No selvä. No Hard Country haluaa. Miten menee? Kiekko pomppin maaliin tasa 5 minuuttia peliaika jäljellä. Kiekko pomppin maalin edessä, tasa 5 minuuttia peliaika jäljellä. Punakona hyökkää. Ja nyt punakona hyökkää kaikkien voimiansalle ja sitten on... Ymmärrätkö? Ymmärrän, no toki ymmärrän. No miten sä haluat sanoa? Hyvin ymmärrätkö? Ymmärrätkö hyvin? No totta kai ymmärrän hyvin. Kai